Ai, pyörii jo. Sori. Moro, mä oon Lemmy ja tästä tulee drinkkivinkki vuodelle 2011 tällä uuden vuoden aattona. Katsotaan. Mitä täältä löytyy? Otetaan täältä lasi jostain. Joo, tämmönen iso tuoppi on hyvä. Viinakset. Täältä on jauhua, kossua, verikreippi, appelsiinia. Sitten on limeä ja sitruunaa tietysti. Täytyy laittaa vähän hapanta. Mitäs? Kokkolaa. Joo, tällä mä mietin tätä tuossa aamulla. Heräilin koomasta, niin sitten joku tämmönen sekoitustikku. Lusikko täällä? Heitetään tällä ihan niinku siis ravintola-annokset. Kosanderia. Sillä on sopivasti. Se tulee vähän niinku semmonen Lemmy Long Island jauhko. Sillä tulee vähän väriä. On 3 kasia, se on ihan normaali suolasta. Sitten heitetään tuohon mehu. Hetkinen. Nyt vähän takapäin. Se on ihan hyvä. Vielä yksi aine on puuttuu. Lonkiruu. Sinne niin. Lattialle puolet. Noin. Ja sitten kola. Ai vittu. Jäitä jos olisi. Sieltä kruunaista. Jäi vähän. Vähän enemmän kokistama. Ois vielä jäänyt. Sitten sekoitellaan. Aika kauhean näköistä. Olisi pitänyt maistaa ensin tuo viinaosio. Se unohtui. Kyllä tää ihan. Ulkona. Mulla... Ei! Maksoin vaan tästä... Maksoin SIM-kortin vaihdosta 10 €. Ei se liity mitenkään tähän uuteen vuoteen. Ei se nyt vielä pää irtoa kuitenkaan. Pää ei vielä irtoa, mutta niin, hauskaa kuitenkin. Ei ne rupea tervettä hammasta. Ne laittaa kuoria, se on se 300-400. Äiti laittaa 400-500 €. Ei vittu oikein. Sitä ammaa sitten. Vittu mä oon niin valmistia. Mä olin se niin tahteen. Kuinka mä kuulin sen sanan poliisi. Ei, mä olin ihan valmis. Ihan kuitenkaan. Ei nois kuitenkaan. Lemmy. Lemmy. Lemmy.